E lui ci spela te. Che ci sono ben conscia. Tutta. Se on se tyypä, että pystyy pelit meidän mielestä. No joo, mutta me ei mitään. Faktoihin ja meidän mielipiteisiin. Joo, koska ei me tiedetä, mitä muut pelaa, mitä hitsi. Siis tällä sniperilla ei voi tähdätä. Ihan oikeesti, ei oo hauskaa. Ei oo kaikki kolme zombikin. Koska kertoo, Ketsuppi on aloittelija ja tota... Kaikki seuraavaa. Näin. Laavalaja! Tankkakkalaja! Tankkikakka! Kerttu, no mut kerttu tankkikakka melkein tappo mut. Tappa mut. Mulla on täällä kahdesta. Mihin se vala leipää? Joo. No. Hyvä leipää. Tää on vähän huono. Tässä vähän huono on tuota grafiikka. Tai silleen vähän lagaa. Tai kuvalenkin lagaa. Sitten kun tällä oikeesti tällä sniperilla voisi tähdätä. Mä oon maatu tätä peliä. Inkiripuli! Ingiväriripuli on nyt mäyllä! Ingiväriripuli voi pyllä. Ingiväriripuli lähti pois. Ja tota, me myös siis pelataan Arsenalia totta kai. Ja sitä Ketsuppi sit ei osaa pelaa. Arvasin, että täällä on suun granaatti. Jes. Punnertavia zombeja. Vau. Onko joku jäädytti mua? Hei. Mutta Ketsuppi ei siis osaa pelata Arsenalia, niin mä saan jonkin verran. Tai aika hyvinkin. Jos olette kattonut mun videoita. Jää! Zombie, sinun aikasi on koittanut. Ei olekaan. Meidän auttaa ton. Jää! Zombie, sinun aikasi on koittanut. Dead. Sitten kun nyt olisi tullut granaatti. Lähtäis on vähän inno... Jes! Se tulee granaatti heti. Grandate. Ja tota... Me pelataan siis täällä märkinä, koska me oltiin IP koulussa vesisodassa. Mitä hits? Ei, mä kuolen. Sä et kuole, mä pelastan. Tank shot monster. Eli kohta vaihdetaan vaikka Big Purpleen. Tai itse asiassa vaihdetaan nyt. Ja tässä oli siis tämä. Ja tota... Ei. No lopetetaan kuolemaan. Joo, elikkä...
Etsipi, näyttääks täällä päältä? Joo, elikkä nyt loppu siis jotain täällä. Joo. Eikä! Oi. No joo. Tää seuraava peli. Nam. Seuraavaksi sitten pakko on nopeutettuna tietenkin. Tässä se lähtee näin. Nyt siis voitais pikkusen jailbreakia supernopeutettua ja tapetaa poliiseja. Joo. Padapa. Viimeinen peli, eli Arsenal. Mitä hitsiä? Mitä oikeesti? On kyllä semmosia hakkereita pelissä. Ja punaisilla on ylivoimainen. Tässä on näitä tyhjätä pistoleita. Ihan näitä. Eikä! Tässä on mitään järkeä tässä pelissä. Wow, you blew his brains out. Nice. Se on pelin vaihto. Sitä ei suoraan.
Thank you.